Tällä videolla opiskelemme, mitä on sähkövirta. Ensin me tarvitsemme virtapiirin. Tässä on paristo, eli patteri. Paristossa on kaksi napaa, plusnapa ja miinusnapa. Tämä on lamppu. Lampussa on myös kaksi napaa. Me yhdistämme johtimella, eli sähköjohdolla pariston plusnavan lampun toiseen napaan. Nyt meillä on avoin virtapiiri, eli virtapiiri on auki. Virtapiirissä ei kulje sähkövirtaa. Lamppu ei pala. Nyt me otamme toisen johtimen. Me yhdistämme johtimella pariston miinusnavan lampun toiseen napaan. Nyt on suljettu virtapiiri. Virtapiirissä kulkee silloin sähkövirta ja lamppu palaa. Oletko koskaan miettinyt, mitä sähkövirta on? Nyt selvitämme. Sähkövirta on elektronien liikettä. Elektronit kulkevat pariston miinusnavasta kohti pariston plusnapaan. Fysiikassa on sovittu, että sähkövirran suunta on plusnavasta kohti miinusnapaa. Tämä johtuu siitä, että sähkövirta on keksitty ennen elektroneja. Sähkövirtaa voi verrata veteen. Vesiputkessa liikkuu vesi, sähköjohdossa liikkuu sähkövirta. Kun avaat vesihanan, voit mitata, kuinka paljon vettä tulee esimerkiksi minuutin aikana. Sähkövirtaa voidaan myös mitata. Veden määrää mitataan litroissa, sähkövirtaa mitataan amppeereina. Eli ampeeri on sähkövirran yksikkö. Sähkövirran kirjaintunnus on iso I-kirjain. Kytkentäkaavio esittää virtapiiriä. Sana kytkentä tulee sanasta kytkeä. Kytkeä tarkoittaa samaa kuin yhdistää. Kytkentäkaavio on ohje. Se kertoo, miten virtapiiri rakennetaan, eli miten eri osat yhdistetään. Tämän virtapiirin kytkentäkaavio on tämän näköinen. Tämä merkki tarkoittaa paristoa. Lyhyt paksu viiva on miinusnapa, pitkä ohut viiva on plusnapa. Paristosta lähtee johdin, eli suora viiva. Tämä merkki on lamppu, eli ympyrä, jonka sisällä on rasti. Me näemme, että lamppu on kiinnitetty johtimella pariston plus- ja miinusnapaa. Eli se on silloin suljettu virtapiiri. Suljetussa virtapiirissä kulkee sähkövirta. Kun lampun läpi kulkee sähkövirta, lamppu palaa. Eli sähkövirta on elektronien liikettä. Elektronit kulkee miinusnavasta kohti plusnapaa, mutta fysiikassa on sovittu, että sähkövirta kulkee plusnavasta miinusnapaan.